Patterissa herätys! Miehet ylös punkista, valot päälle, ovet auki. Hyvää huomenta, Patteri! Ohjattuihin aamutoimin aikaa 3 minuuttia. Varustus, urheilushortsit ja suihkusandaalit. Niin, kaikki nousee ylös ja laittaa suihkusandaalit reippaasti jalkaa. Jalkas banaaniin ja pikkumusta räjähtää jalkaan. Pitäis olla jo. Mutta en mä voi laittaa. Tulee esittelyasiaa. Herra alikersantti, ilmoitan. Pikkumustani ovat täynnä paskaa. Ei tarvi ilmoittaa. Mistä alkaa se paskaa pikkumustinsa saanut? Herra alikersantti, on sattunut yöllinen vahinko. Tuvissa jonoon järjesty! No niin, jono nyt vaan kaikki sieltä. Mitä nopeammin, sitä nopeammin. Jalkas paskaus sitten suihkun kautta. Kyllä herra alikersantti, herra. Siirrytään aamutoimiin, alkaen tuvista 2 ja 4. Tähän aikaa 2 minuuttia. Mars ja mars!